Lämpimästi tervetuloa näille päiville. Osallistujia on ilmoittautunut lähes 150, että meitä varmaan näiden päivien aikana on täällä vaihteleva joukko. Ja sitten tuolla striimauksen kautta pystyy seuraamaan myös näitä päiviä. Meillä on teemana lasten näkökulma ja osallisuus, ja nämä päivät on rakennettu sitä kautta, että näitä teemoja päästään monipuolisesti käsittelemään. Meillä on tässä aloitetaan lastensuojelun ja lasten ja nuorten psykiatrian yhteistyön kysymyksillä, ja sitten iltapäivällä jatketaan siitä, että miten voidaan vahvistaa vuorovaikutusta sijoitetun lapsen ja ammattilaisen välillä. Mennään perhehoidon osapuolten tuen kehittämiseen ja sitten sijaishuollon valvonnan ja ohjauksen teemoihin. Ja sitten me myös mietitään, että mitä tämmöinen yhteiskehittäminen on ollut ja mitä se voisi sitten jatkossa olla. Tämä yhteiskehittäminen on tätä, mitä on tässä LAPEn aikana, lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman aikana, yhdessä tehty jo useamman vuoden aikana. Ja siinähän on tavoitteena se, että tuodaan ammattilaiset ja palvelujen käyttäjät ja myös muut toimijat, järjestöt ja tutkijat, opiskelijat mukaan yhteisen vuoropuhelun äärelle. Ja siinä haetaan sitä, että eri näkökulmista katsotaan näitä sijaishuollonkin kysymyksiä ja lastensuojelun kehittämisen teemoja. Eri näkökulmia yhdistämällä niin saadaan hyvää ja vahvaa tietoa meidän työn tueksi. Tämä lastensuojelun yhteiskehittäminen tässä yhteiskehittämisrakenteessa niin oikeastaan on ollut tosiaan koko tämän LAPE-hankkeen aikana se keskeisin toimintamuoto. Ja tämä Aulikki Kanajan tuossa loppukesästä tuottama tiekartta lastensuojelun kehittämiseen, niin oikeastaan vahvisti niitä perusteita, että minkä takia tähän yhteiskehittämiseen on lähdetty. Eli me ollaan haettu tässä useamman vuoden aikana tällaista yhteistä rakennetta, valtakunnallista rakennetta, johon voisi osallistua niin paikallisen tason toimijat kuin sitten valtakunnan tason toimijat. Ja tosiaan sosiaalihuollossa ei ole ollut niin vahvoja tutkimusperusteisen kehittämisen rakenteita tähän saakka, ja tässä niin kuin haetaan myös sitä puolta. Ja tosiaan 2016 vuonna aloiteltiin ja lähdettiin näitä yhteiskehittämisprosesseja käynnistelemään, ja nyt ehkä voisi todeta jo tässä vaiheessa, että tuloksena, että meillä on jo vähän sellaista konsensusta siitä, että mitä laadukas lastensuojelu on, ja on muodostunut tämmöinen kehittäjäverkosto. Ja toisaalta sitten ollaan osallistettu aika paljonkin maakuntien kehittäjiä ja ammattilaisia tähän yhdessä tekemiseen. Lyhyesti tästä yhteiskehittämisen prosessista, mitä tässä on muutaman vuoden aikana tehty, niin tähän lähti liikkeelle siitä, että määriteltiin lastensuojelun kehittämisteemoja. THL tuotti tutkimuskatsauksia niiden tunnistettujen ilmiöiden tueksi, ja siellä oli monta sijaishuollon teemaa. Ja sitten moni ehkä teistäkin on ollut mukana 2016, jolloin sitten lähdettiin moniäänisesti mallintamaan tärkeitä sijaishuollon ja lastensuojelun kysymyksiä moniäänisessä prosessissa. Siinä osallistui varmaan lähes 200 ammattilaista ja kokemusasiantuntijatutkijaa. Eli vuoropuhelu oli aika merkittävää. Ja nyt ollaan sitten, tuossa on noin oranssit rivit, eli ollaan oikeastaan siinä vaiheessa, että nyt voitaisiin pysähtyä vähän arvioimaan, että missä mennään. Ja tämä päivä on tulosten levittämisen, ja nämä päivät on tulosten levittämisen paikkoja, ja sitten toisaalta niin voidaan jo ruveta suunnittelemaan, että miten tästä eteenpäin. Ja tosiaan tämä yhteiskehittäminen on niin kansallisen tason, alueellisen tason kuin asiakastyötä tekevien ammattilaisten yhteistä vuoropuhelua. Tässä vielä
muistutukseksi tutkimuskatsaukset, jotka syntyi silloin vuonna 2016, ja siellä laitoshoidon teemoja tosiaan, sijaishuollon teemoja oli 3. Lastensuojelun kasvatukselliset ja kuntouttavat orientaatiot oli tutkimustietoa perhehoidon kehittämiseksi ja koulukotiselvitys. Ja sitten näistä tältä pohjalta syntyi 3 mallinnusta. Lastensuojelun terapeuttisen laitoskasvatuksen mallinnus, lasten ja perheiden yksilöllisiin tarpeisiin vastaava perhehoito sekä lapsikeskeisen ja lapsen oikeusperusteinen sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli. Ja kun nämä mallinnukset valmistui, niin alkoi LAPE-hankkeiden maakunnallisen kehittämisen vaihe, ja silloin käynnistettiin nämä yhteiskehittämispäivät. Ja tietyllä tavalla nyt ympyrä sulkeutuu, eli me aloitettiin täällä pääkaupunkiseudulla, järjestettiin ensimmäiset yhteiskehittämispäivät lastensuojelun sijaishuollon teemoista. Ja sen jälkeen näitä teemoja on ollut ympäri Suomea muualla. Ja nyt tosiaan siinä mielessä ympäri sulkeutuu, että meillä on tämä valtakunnallinen päivä, jonka suunnitteluun on osallistunut kaikki sosiaalialan osaamiskeskukset ja maakunnan LAPE-hankkeet ja THL. Ja tätä nyt sitten vielä arvioidaan, on tulossa THL:n raportteja koko tästä prosessista. Ja tässä tulosten levittämisen vaiheessa, niin tänään tai huomenna oikeastaan kuullaan vielä näitä lisätuotoksia, eli näiden mallinnustenkin jatkotyönä ja kehittämisverkoston työskentelyn tuloksena on syntynyt sijaishuollon kansallisia laatukriteerejä ja perhehoidon tämmöistä maakunnallista toimintaohjetta, ja niistä saatte nyt sitten tosiaan kuulla näiden päivien aikana. Ja tässä on nyt sitten tämän aamupäivän aloitusohjelmaa. Lähdetään liikkeelle dialogisesta virityksestä. Meillä on Elina ja Mikke täällä meitä virittelemässä dialogiseen työskentelyyn. Ja sitten on vähän asiaa. Pidetään välillä jalottelutaukoa ja silloin voitte käydä ostamassa lounaslippuja tuosta kahvilasta, alakerran tai tämän tason kahvilasta. Ja iltapäivän ohjelma oli tuossa. Sitten tänään oikeastaan jatketaan tuonne 17 saakka, eli tämä päivä on sitten vähän pitempään jatkuva, kun meillä on pitkä matkalaisia, niin parempi aloittaa vähän aikaisemmin ja lopettaa myöhemmin, ja sitten tiistaina sitten vähän aikaisemmin aloitetaan jo 9:00.